Tervehdys kaikille, nimi on Arskapäyksessä7 ja tervetuloa takaisin Super Mario Sunshine läpipelun pariin. Viime kerralla Bianco-hirsistä ollaan suoritettu 7. ja 6. tehtävät. Ja nyt meidän on aika, ei mennä tuonne pinnaparkkiin kummiskaan. Mennään tänne ja hetkinen, nyt on ohjaimessa pientä häikkää. Ohjaimessa on pientä häikkää, se kääntää vasemmalle tätä meidän hahmoa. Ei pitäisi kääntyä. Mut kumminkin, ei välitä tätä ohjaimen ongelmista, siirrytään eteenpäin. Ja tässä kävi semmoinen pikku juttu, että meikäläisen rekordaus onnistui kusemaan ja se onnistui tallentamaan tämän ensimmäisen tehtävän shinin, joten ei ole on todella epäreilua missata, joten tehdään uudestaan ykköstehtävä niin, että te näette sen. Gooper Blooper Breaks Out. Tosiaankin mä yritin rekordata tätä äsken ja sitten se Elkato päätti, että Ei tänään. Gooper Blooper Breaks Out, ja tämän tehtävän jälkeen siirrytään tuohon Blooperi Safari-tehtävään, mikä sen nimi olikaan, muista kunnolla. Mutta kattokaa, tää ohjain tekee jotain ihan ihmejuttuja. Tää kävelee itsekseen. Mun pitää huoli tästä ohjaimesta. Selvästi enempi, ettei se tee tommosta. Kattokaa nyt, se lähtee hiippailemaan. Tässä on jotain vikaa tässä ohjaimessa. Hetki, otetaan tässä hetkeksi pois ohjain. Noni. Se oli irti sen johdosta pikkasen. No, ei haittaa. Eteenpäin sanoi mummo lumessa. Ei näin eteenpäin. En tiedä mikä kombo toi oli, mutta kumminkin. Tosiaankin, tästä kentästä ehdin jo siinä epäonnistuneessa istunnossa jo ryöstämään ison satsin bluecoineja, mutta kaikkia mä en nimeisesti kerännyt vielä. Että noin. Ja tosiaankin Rikko Harborista sen verran, että tää on meikäläisen nostalginen kenttä, koska silloin kun meikäläinen tätä silloin kummisetänsä luona pelasi Ailla Gamecubella tätä tätä kenttää, niin meikäläinen tuli tutuksi myöskin tämän kanssa Bianco Hillsin lisäksi, koska Bianco Hills ja Rikko Harbor olivat ainoat kentät, joita mä oikeasti silloin Sunshinea pelatessani siellä kummisedällä, niin pelasin oikeasti, että tää tuli Freemanin muuten äsken palkinnoksi. Niin se oli ainoa peli, jota tai siis ei ainoa peli kuin kenttä. Ainoa kenttä, mitä me taklattiin veljen ja sisarten kanssa siellä Gamecubea pelatessamme, että otetaan Rikko Harbor ja Bianco Hills. Ne on ne yleisimmät paikat ja ne oli kyllä parhaimmat paikat, että sen voin sanoa. Voidaan ottaa täältä matkaa varata hiukan bluecoinia ja vaivan ei oteta, koska en osaa. Eikä tynnyriäkään onnistu ottamaan käteen. Täällä vaan raivota, että mitä saakelia täällä on tällaisia mustekaloja, eikä kukaan tuu häätämään niitä. No mä oon täällä menossa sanoa mustikan häätötoiminnassa. Joo, blooperien häätötoiminnassa. Tosiaankin blooperit on ikonisia Mario-vihollisia ja ne on tulleet tänne aiheuttamaan päävaivaa näille Delfiinon kansalaisille. Täällä odottaa itse bossi, jota me olemme tulleet tervehtimään avosydämmin. Se on täällä konttien takana. Sitten se Gooper Blooper päätti tulla ulos piilostaan, kun joku meni rykäisemään sen. Ja apua! Siinä oli hieno thumbnail-kuva. Mä otan sen haltuuni. Minkä takia se oli siellä, emme tiedä. Ehkä nää kansalaiset onnistu vangitsemaan hänet. Ja sit siinä kävi tällä tiissä. Huppista keikkaa. Tosiaankin tämän bossfightin kuuluu, että täytyy vetästä hänen lonkerot irti, mikä on todella ällöttävän tuntusta, kun miettii asiaa, kun pitää repiä jonkun eläimen jäsenet irti. Ja sitten loppujen lopuksi meidän täytyy vetää hänen nenästään. Hoho, törmäsit äsken itse, mitäs nyt aiot tehdä? Nyt se huutaa kivuistaa ja hikoilee tuskasta, ja nenä on vedetty irti, ja tämä bossfight oli tässä, emme nähä häntä enää koskaan. Mitä ihmettä? Hei, me sovittu rimätsistä. Uusiutuvia lonkeroita. Tää on jo merkittävää. Tää on eriskummallinen
eriskummallinen mustekalalaji. En sitten tiedä, että kasvaako oikeasti mustekaloilla tai tämmöisillä kalmareilla tällaisia jäseniä takaisin, jos niitä irtoaa ne. Tosiaan siitä en tiedä. Tulis tänne vielä kerran. Naamalle vielä vähän ruuskutellaan. Olit niin likainen äsken. Nyt meni taas sotkemaan. Sä tiedät, että mä oon nyt siivoushommissa täällä. Sä et voi yhtään mitään. Noniin, otetaas vielä viimeinen veto nenästäni. Niin etköhän palaa takaisin. Mereen! Noin. Oli valmiina saman mereen jännällä tavalla, mutta koska blooperi ei mennyt veteen niin nopeasti, niin se oli fail. Tosiaankin, saadaan nytten tämän läpipelun ensimmäinen käytetty shiny, koska meikäläinen siis tosiaankin yritti kuvata tätä sessiota, mutta se kaatui. Shine! Niin sille kävi. Jatkamme eteenpäin. Saimme jo 2 blue coinia kumminkin tästä kentästä, mitä mä en huomannut siinä session alkupäässä. Ja pinnaparkkia ei käydä avaamassa vieläkään. Mä oon nyt avannut Rikko Harbor Gelato Beachin portit, mutta ne on sen takia, ettei mun tarvitse tehdä näitä. Niissä ei tapahdu juonellisesti mitään tärkeitä asioita. Palataan takaisin Rikko Harboriin. Ja siirrytään tehtävän numero 2. Blooper Surfing Safari. Blooper Surfing Safari on aika tiukka tehtävä. Millä tavalla se on tiukka? No meidän täytyy mennä tommosilla blooperilla yhteen semmoseen paikkaan ja secret-tyyppiseen paikkaan ja vetää siellä mahdollisimman hyvä aika näiden juttujen kanssa. Ja meikäläinen nyt onnistui jäämään väliin. Meikäläinen nyt pitää tehdä hauskoja stratteja. Ja tästä saadaan ilmeisesti ilmoitteeksi ottaa vai mitä, arvo herra? Haluatko te puhua mulle? Puhet taidottomat piantat, hei. Juuri niin! Mä olen Big Daddy of Blooper Surfing! Ja pidätkö surfauksesta blooperin päälle ja pistäpä pyörimään! Lupaan, että tulee kiva reissu. Ai kiva reissu, tästä tulee oikein tuskallinen reissu. Otetaan tästä 1 blooperi ja vedetään mun hyvin vastahakoisilla GameCuben ohjaustaidoilla niin tämä taso sitten lopuksi läpi. Katsotaan saammeko blue coinin. Jes, saatiinhan. Ja me menemme tänne tunneliin. Ja me hukuttiin. Johu! Haluaisitko mennä ajelulle, kaveri? No, hyppää selkä ja anna paraa. Näytä mulle paras aika. Näytetään sit vaan. Mitä? Mä hyppäsin ohi! Hyppäsin ohi! Vitsi, mä oon hyvä. Tosiaankin, jos sä feilaat tai sillain, niin sit sä kuolet tässä tehtävässä. Kuolet tässä tehtävässä. Tarpeeksi hyvä aika täytyy saada tämän kanssa, muuten ei oo. Täytyy vetää mahdollisimman täydellisesti. Ja ei olla niin... Voi pastori! Mario hukkui. Ja meillä oli muutenkin... Mä oon tämmönen Mario Kartti perfektionisti, niin meillä oli surkea eka taivale. Se oli kyllä aivan täysin syvältä tää suoritus. Tää ei anneta edes mennä läpi. Oli tilastojen surkein veto. Tosiaankin mä en kauheasti tykkää tästä tehtävästä just tämän takia, että täytyy olla vähän pikkutarkka tämän ohjaamisen suhteen ja mua pelottaa nyt taas ton Elkaton suhteen, että mitä mä oikein teen tänne Elkaton kanssa, jos se tekee taas. Oikkari! Yes. Nyt pitäisi tulla hyvä aika. Yes, tuli. Siitä fanfaarista tietää, että siitä tulee hyvä aika. Ja sieltä revitään. Shiny! Hurraata. 12 shiny saatu. Shine! Shiny! Hurraa. En ikinä lopeta sanomasta shine. Koska, you know, niin se pitää oikein sanoakin, jos ei olisi englanninkielistä lausumistapaa. Tässä on vielä sen verta aikaa, että voidaanko tehdä joku missio Rikko Harborista vielä tähän jakson loppuun. Mario otti näkymättömästä seinästä kiinni. Mikäs tämä tehtävä olisi? The Cage Shines Bright, elikkä
häkitetty Shine Sprite. Eikö hän käydä hakemassa tämä Sprite? Sprite-pullo? Ei. The Caged Shine Sprite. Ei osaa sanoa häkki. Tämä rakennusalue on vielä aika merkittävässä osassaan vielä tässä. Oh yes, mikä taito! Mario pystyy noinkin tekemään, mä sitä en tiennytkään, oli vaan pakko kokeilla. Ja täälläkin lentää fissuja. Noita fissuja me voidaan käyttää platformingissa, oliks se nyt Yoshi's Fruit Adventuressa, missä sitä pystyy näitä käyttämään. Tosiaankin mä en tykkää siitä tehtävästä. Se on ainoa tehtävä tässä rikkoharvoista, mistä mä en pidä, ja se on Yoshi's Fruit Adventure, koska sen pitää olla aikasta tarkka kaiken kanssa. Jos mä nyt putoon täältä, niin mä en anna anteeksi. Mä oon sit tosi surkea pelaamaan Sunshine, jos mä putoon täältä. Ja osutaanko? Melkein osuttiin tohon ja sit ois tullut rakea. Siitä! Noin. Sinne meni. Se oli nopea kierros tässä tasossa. Ai, selkäni on onossa jamassa. On ollut viime päivänä kipeä. Ei oo rekordauksesta johtunut, vaan oikeastaan töistä. Kesätyöni ovat päättyneet ja niiden tai no ei kesätyöt, kun työsuhteeni päättyy tuossa vajaa tämän rekordauksen hetkellä nyt, niin muutama päivä sitten, niin eikä se tuli selkäkipeeksi siitä. Ja nytten meillä on vähän aikaa tässä, joten me voitais tehdä joku missio. Olisi kiva käydä vähän muskaamassa laatikoita. Tällä kaverilla kun puhutaan, niin 30 sekkaa aikaa on tuhota nämä laatikot, ja mä en osu yhteenkään niistä. No, liian aikasi. Mä sit tiedä kuinka paljon aikaa tässä on jäljellä enää. Mä en onnistu. En nyt ainakaan onnistu, kun... God damn it! Se oli niinku pienestä kiinni taas. Saisinko uudestaan? Saisinko uudestaan? Nätisti kun pyydetään. Kyllä, kokeillaan uudestaan. No ei siihen laatikon reunalle nyt Mario persettä täräytellä. Kun siihen päälle. Niin ne... Normaalistikin aina kaikissa animaatioissa sun muissa patikkoilet aina päältä. Noin. Aika oli 965. Olet paras. Otetaan tästä viimeinen Shine Sprite ja lopetellaan episodi numero 5 tähän paikkaan. Ensi kerralla jatketaan lisää Rikko Harborin tehtäviä. Joten tosiaankin. Shine! Ja 15 Shine Sprite lopettaa oikein mukavasti tämänkin episodin. Joten minun puolestani me näemme ensi kerralla Rikko Harborin muussa tehtävissä. Se on morjens!